Tässä kolmannessa ohjelmassa Mikko Myllylä sanoo mielipiteensä muun muassa siitä, mitenkä Euroopan yhdentyminen vaikuttaa suomalaiseen teollisuuteen, ruoan hintaan, työvoimakysymyksiin ja moneen muuhun asiaan. Mutta ensiksi, jos sinä Mikko nyt perustaisit yritystä, olisiko se tämänhetkisessä tilanteessa nappiteollisuus? Se on aivan selvä asia, että jos nyt olisin perustamassa yritystä Kokkolaan, eli olisi tämä meidän kansantaloutemme olisi näin paljon kehittynyt kuin se nyt on, ja oltaisiin tällaisessa tilanteessa, missä rajat on vapautuneet ja tuonti on vapaata. Ja kansainvälinen hintataso alkaa heijastumaan toivon mukaan myöskin ruokatavaroihin ja kaikkialle. Niin ei missään tapauksessa en perustaisi nappitehdasta kyllä sille. Nyt se on varmasti väärä ala. Se ei voi tulla kysymykseen. Nyt pitäisi ajatella muita. Nytkin on erittäin hyviä. Nythän on todella loistava aika lähteä perustamaan yrityksiä. Nythän kasvetaan todella isoksi mieheksi, joka nyt perustaa yrityksen. Niistä tulee todella, ne eivät ole Suomessa eikä Kokkolassa, vaan nyt kokkolalainen nuori, joka perustaa nyt yrityksen, niin hän on todella syntynyt onnen aikaan. Hän on syntynyt hyvien tähtien alla. Jos hänellä on luonnetta, määrätietoisuutta, kykyä tehdä päätöksiä ja halua tehdä lujasti työtä, niin nyt on mahdollisuus nousta eurooppalaiseksi yrittäjäksi. Ja se on jotakin. Sitä ei koskaan voi nousta vaatetuksessa oikeastaan Kokkolassa. Ei ole koskaan noussut kansainvälisesti, eikä nahassa eikä knapeissakaan. Mikä olisi nyt, joka ensiksi tulisi mieleen ala, jossa voisi kehittyä eurooppalaisessa? No mä voisin ensin sanoa, että miksi voisi tulla eurooppalaisessa. Se johtuu siitä, että Eurooppahan integroituu nyt. Ja meillä tulee vapaaksi, tulee yli 300 miljoonaa ihmisten markkinat. Ja jos siihen Neuvostoliitto lasketaan mukaan, jos Neuvostoliitossa kulutuskyky paranee tulevina vuosikymmeninä, ja jos siihen lasketaan Japani ja USA-markkinat ja Pohjois-Amerikka, niin on miljardin ihmisten markkinat. Se on jo jotakin. Ja ne alojen valinta on sitten se, että alojahan on kymmenittäin. Niitähän voidaan luetella aloja, minne pitäisi lähteä tällä hetkellä. Nyt kun on nuori ihminen ja on suorittanut peruskoulutuksensa, lähdetään siitä, että on suorittanut joko peruskoulun tai ylioppilastutkinnon, niin ei kannattaisi kyllä mielestäni lähteä kauppaopistoon tai teknilliseen opistoon tai ei tekniseen korkeakouluunkaan. Ei ylipäätänsä mitään suomalaista korkeakoulumetodia ei kannattaisi lähteä opiskelemaan lukuun ottamatta tietysti juridiikkaa ja lääketiedettä ja ihan tällaisia käytännön käsityöläistieteitä. Jos haluaisi liike-elämähän, niin pitäisi mennä Eurooppaan. Opetella saksan kieli hyvin. Englannihan kaikki osaa. Saksan kieli hyvin ja mennä sinne. Sieltä löytyy nyt ne tiet, ne polut, ja ne ovat tallaamattomia tällä hetkellä, jonka varrella kasvaa kyllä paljon marjoja. Ja kun sieltä löytyy jonkun polun löytää, se voi löytyä kemian teollisuudesta, se voi löytyä tietotekniikasta, se voi löytyä suunnittelusta kansainvälisestä, esimerkiksi vaikkapahan suunnittelusta, johon pääsee perille, se voi löytyä kansainvälisestä markkinoinnista, se voi löytyä sijoitustoiminnasta, se voi löytyä yleensä mistä hyvänsä, kun käyttää aivoja ja ajattelee. En ala tipsejä nyt luettelemaan tällaisessa ihan konkreettisia, mitkä on, koska haluan ne yleensä myydä, en antaa ilmaiseksi. Niin tällaisen polun, kun luo itselleen ja sen polun varresta poimii marjat, niin niitä on runsaasti. Eihän ikinä Suomessa ole ollut ennen markkinat tällaisia. Olemme myyneet 2,5 miljoonalle kaupalliselle ihmiselle ja 2,5 miljoonalle maalaiselle, jotka eivät osta mitään. Tai eivät aikaisemmin ostaneet mitään. Niin nyt kun meillä on miljardien ihmisten, kaupallisten ihmisten markkinat, niin nyt pitää olla jokaisen suomalaisen nuoren, joka haluaa, niin olla tyytyväinen siitä, että pitää vain lähteä pois kotua.
ei tarvitse lähteä metsätöihin eikä mennä ison veden yli kaivamaan kaivoksiin. Riittää, kun lähtee Saksaan, oppii kielen ja pääsee mukaan sinne. Saksa, Pohjois-Italia, Ranska, Englanti, USA, Benelux-maat. Siinä on ne tiedonportit. Ne on parempia korkeakouluja kuin korkeakoulut. Siellä on kaduyliopisto, jos on tarmokas mies. Hänestä tulee miljonääri. Jos haluaa miljonääriksi, haluaa isoksi mieheksi. Haluaa tehdä bisnestä. No jos ei halua, niin voi olla aivan hyvin Kokkolassakin. Ja tehdä normaalia työtä, eihän kaikki halua bisnestä tehdä. Tätä mä korostankin oikeastaan. Ei kannata nostaa bisnestä yhdeksi asiaksi, se on vain yksi asia. Jotkut muut haluaa toisia asioita. Mutta ne, jotka haluaa, jos minä olisin nyt nykynuori, niin nyt mä painaisin kyllä Eurooppaa. Miten Mikko näet sen, että onko tämä nuori suomalainen johtaja, yrittäjä, onko tämä nyt valmis, menee Eurooppaan? Ja miten se tekee meille suomalaisille tämä yhdentyminen? Muillekin kuin tämmöisille huippujohtajille? Kyllä kaikki tulee hyötymään. Kuluttajat hyötyvät halvemmista hinnoista, kovemmasta kilpailusta, paremmasta tarjonnasta. Se on ihan selvä asia. Työvoima hyötyy siitä, Euroopan integraatiosta on valittavana useampia työpaikkoja. Yritystoiminta hyötyy siinä, että kun ihmisiä menee Eurooppaan, niin ne oppii siellä uusia ammatteja, uusia asioita, perustavat uusia yrityksiä. Suomalainen yrityshän voi olla sen takia, että vaikka se onkin Nizzassa sen pääpaikka, ja toinen konttori on Luxemburgissa, kolmas konttori on Lontoossa, niin voihan se kesähuvila olla Suomessa. Mä en tarkoita sitä, että se ihminen muuttaa Suomeen. Ei se sitä voi tehdä. Kyllä sen on mentävä sinne Eurooppaan, kun Eurooppa yhdentyy. Ja hän tulee onnelliseksi siellä ja elää eurooppalaisena ihmisenä. Mutta hän tekee suomalaista bisnestä Euroopassa. Tätä mä tarkoitan, sillä hänhän viettää talvella viikon Lapissa ja toisen viikon tai pari viikkoa kesällä. Suomessa ainakin yhden sukupolven ajan. Ja se on Suomen suuri hyöty nyt tästä Euroopan integraatiosta. Entä nyt nykyiset kokkolalaiset yritykset, jos ajatellaan Vatus ja Nahkala esimerkiksi, miten se näitä koskettaa? Onko nämä yritykset, onko näillä mahdollisuutta lähteä Eurooppaan? Niistä suurin osa, taikka niistä huomattava osa jo tänä päivänä on Euroopassa. Ne ovat hyvin kansainvälisiä, hyvin eurooppalaisia yrityksiä. Meidän vaatetustehtaistamme suuri osa on siellä. Ja he varmasti Euroopan integraatiosta hyötyvät sen, että he oppivat entistä paremmin hyödyntämään tuommoisen niin kuin yrityksen toimipaikkavalinnan. Eli he perustavat mahdollisesti pääkonttorin Frankfurt am Mainiin. Ja heidän tehtaansa on Etelä-Koreassa, tai Turkissa, tai Kreikassa, tai Portugalissa. Onhan he suomalaisia yrityksiä silti. Nyt valuutat vapaantuivat ensimmäinen päivä syyskuuta. Voidaan tehdä kansainvälistä kauppaa. Valuutta toimii kansainvälisesti. Yritykset, jotka tekee reaalipistestä, voivat, ei ole mitenkään kiinni enää suomalaisessa Kokkolassa. Yritys voi siirtyä hyvin vapaasti ulkomaille ja hyötyä niistä valitsemalla markkina-alueen pääkonttorinsa, valitsemalla sen alueen, missä haluaa tuotantoa harjoittaa, eli mistä haluaa hankkia ne tavarat. Ainoa tietysti on se, että suomalainen työvoima, kokkolainen työvoima tietysti saattaa olla, että niiden on opittava tämä niin kuin kantapään kautta tämä homma. Että väki ilmeisesti vaatetusteollisuudessa ei ainakaan tulevaisuudessa lisäänny myöskään tällä alueella, eikä nahkateollisuudessa, eikä missään käsityövaltaisessa teollisuudessa. Se oppi on se, että siitä hyötyy koko kansakunta. Me koko kansantaloutena, eihän meillä voi olla varaa käyttää ihmisiä ompelukoneen ääressä, työntämällä ompelukoneeseen, koska sen tuotteen hinta, kansainvälinen hintataso on liian halpaa. Se ihminenhän ei saa kuin alle 100 markkaa tunti siitä myyntituotteesta. Ei sitä kannata myydä, kun siellä on liian paljon välikäsiä, liian paljon rahteja ja kuljetuksia. Se kannattaa hyödyntää bisnestaitona. Ja sitten se hyvinvointi tulee tänne, osakkeenomistajat, jos ne asuvat Suomessa. Ja näin, niin se hyöty tulee ja Suomeen sitten, jos se osataan motivoida, että se kotiutetaan se raha. Ja ne tulot. Ainakin ne ihmiset käy sitten täällä.
ja näin se hyöty tulee integraatiosta. Mutta tilapäisesti se saattaa vähentää työvoimaa. Tai tilapäisesti vähentää työvoimaa, joka on tietysti jatkuvaa se vähentyminen. Että ei se tarkoita sitä, että se nyt joskus nousisi takaisin, eikä käsityö Suomeen koskaan palaa. Suomi on aivan liian fiksujen ihmisten maa. Meidän työvoima on aivan liian fiksua tehdäkseen työtä urakalla, käsityöllä. Kyllä se aika on takanapäin. Nyt tehdään tehtaissa työtä ja tehtaisiin ihmiset tulee työhön, mutta se työ ei ole urakkatyötä. Ja siellä saadaan kommunikoida toisten ihmisten kanssa niin edelleen. Ja että sen tuotteen jalostusarvosta työpalkkojen osuus on pieni, eli koneet tekee sen työn. Sitä työvauhtia ei säätele ihminen, vaan se kone tekee omaa vauhtiaan ja ihminen valvoo. Tai ihminen suorittaa mielekkäämpiä töitä siellä hommassa. Varmasti kirjapainossa aina ihmiset työskentelee ja niin edelleen. Ja mutta vaatetusteollisuudella ja käsityövaltaisella teollisuudella on edessäpäin varmasti semmoiset ajat, että kokkolakyritysten on siirryttävä ulkomaille. No, sinä jo tuossa sivusit Mikko sitä, että kun Eurooppa yhdentyy, niin muun muassa elintarvikkeiden hinnat tulee muuttumaan. Ne tulee edullisemmaksi mahdollisesti Suomessakin, mutta onko ne tänä päivänä liian kovat? No, se on tietysti rahakysymys, paljon kun on rahaa grillipihviin. Ensin onko ne liian kovat, sillä jolla on hyvät tulot, niin ne on ilmeisesti oikein sopivat. Eihän ruoka koskaan ole liian kallista, eikä viinaa. Nehän on aina sopiva hintaisia, jos niitä tarvitsee, on rahaa ostaa. Ja sieltä jos ostaa sieltä alapäästä huonointa makkaraa, niin se maksaa vähän. Jos ostaa hienoa sisäfilettä, se on kalliimpaa. Että kaikille ruokaa ilmeisesti riittää. Mutta se tosiasiana, että onko ruoka liian kallista, se on ehdottomasti on sitä. Se on minun mielestäni ehdottomasti, se on virheellisen. Ruoka on virheellisesti hinnoitettu muutamista syistä. Sellaisia syitä on MTK. Koko maatalouspolitiikka on täysin virheellinen, minusta täysin vialla, kun sitä on tuettu. Se pitää lähteä siihen, että työvoimaa nyt tarvitaan, niin antaa ihmisten virrata vapaille työmarkkinoille. Ja kun sitten tehdään tietoa ennakko, että vuonna 2000 avustukset on tällaisia, niin ihmiset osaa valmistautua ja lapsilleen luoda uuden tien. Kun annetaan sille 10 vuotta, 15 vuotta tai 30 vuotta aikaa siirtymiseen. Mutta kerrottakoon se selvästi. Sitten on sellainen juttu, että meillä on 4 keskusliikettä. S-liike, K-liike, T-kauppa ja E-liike. Ja ne ovat sopineet liian tiukasti banaanin hinnat saunassa. Kabineteista ei kuulu mitään. Siellä on sovittu se. Se on päin helskuttia. Meidän olisi ehdottomasti heti vapautettava. Tämä oli ensimmäinen työ. Tämä on paljon kiireellisempi kuin se maatalouden saattaminen. Siis paljon kiireellisempi. Meidän olisi ensimmäiseksi vapautettava, annettava täydellinen vapaus tänne maahan tulla ja perustaa tuota elintarviketukkuliikkeitä, elintarvikealan teollisuutta ja elintarvikealan ketjuja. Meidän olisi ensimmäinen tehtävä jokaisessa kunnassa. Se pitäisi lainsäädännöllä määrätä, että jokaisen kaupungin, jokaisen taajaman, missä on 30 000 asukasta, niin on vähintään yksi paikka ulkomaisille yhtiöille kaavoitettava ja vuokrattava se maa, että he voivat rakentaa sinne elintarvikealan yrityksen. Ja heidän tulisi ostaa tavaransa Hampurin tukusta, ei täältä. Hinnat olisi puolessa. Pihvi maksaisi, sisäfile maksaa nyt 120 kiloa, sen jälkeen se maksaisi 60 kiloa. Näin täytyisi tehdä. Mielestäni tämä on järjetöntä, tämä elintarvikkeiden hinnat tänä päivänä. Voidaanko me toimia vielä näin muutaman vuoden sisällä päästä? Kyllä, ei se tarvitse muuta kuin päätöksiä. Ei tarvitse kuin päätöksiä. Kyllä meidän tuota 4 keskusliikettä on trimmannut yrityksensä siihen kuntoon,
että sieltä löytyy työvoimaa ulkomaisille ketjuille niiden sisältä. Ja lisäksi sieltä voidaan työvoimaa vähentää ja radialisoida sitä heidän tuotevalikoimaa ja tuotepolitiikka muuttaa suppeammaksi ja muuttaa se niin, että he pystyvät kilpailemaan sitten. Ainoa asia on, että tällaiset järjettömät palkkiot, mitä nyt siellä on, ne täytyy lähteä pois. Se ilma pitää, sitä on tehtaan ja tukkuliikkeen välillä, tukkuliikkeen ja vähittäiskaupan välillä ja vähittäiskaupan ja kuluttajan välillä. Se sama makkara, jos se lähtee tehtaasta hintaan 10, kun ne on tehtaat välissä ja sopimus, että myydään 10 kilo. Tukkuliike myy sen 15 markkaa kilo. Sitten se hinta kertaantuu 25 markkaan. Sehän on viisinkertainen se hinta kuluttajalle. Ulkomainen tukkuliike, kun tulee, se ostaa sen viitosen makkaran, se maksaa sitä 4 markkaa. Tämä on esimerkki. Ja ostaa sen hampurin tukusta ja tuo sen Suomeen, se tulee tänne. Rahti maksaa 50 penniä kilo. Lentokoneella, vaikka tulisi joka päivä. Kaikkialle Suomeen, 50 penniä kilo. Niin se maksaa 4,5 markkaa ja siihen pannaan kaupan palkkio. Niin sitä saa 8 markalla ulos, kun se meillä maksaa nyt 25 markkaa. Tämä on täysin mieletöntä. Tämä on täysin mieletöntä. Tämä on meidän päättäjien, Suomen päättäjien, tämä kysymys on ratkaistava nopeasti.